Laitila on mukana Varsinais-Suomen kestävän kehityksen ja energia-asioiden palvelukeskus Valoniassa. Mikä Valonia oikeastaan on ja miten se hyödyttää laitilalaisia? Kävimme Turussa ottamassa asiasta selvää. Ohjelma on kaksiosainen, toinen osa nähdään huomenna. Turussa vanhan suurtorin laidalla Valoniassa. Mikä Valonia on? Valonia on kestävän kehityksen ja energia-asioiden palvelukeskus ja me toimitaan koko Varsinais-Suomessa. Täällä Turussa on toimipiste, mutta ollaan varsinais-suomalaisten kuntien yhteinen palvelukeskus. Eli täydennetään kuntien kestävän kehityksen palveluita monella tapaa. Mistä ja koska te tänne tulitte? Me muutettiin tänne 2008 keväällä. Sitä ennen toimi kaksi pienempää toimistoa, Varsinais-Suomen agendatoimisto ja Varsinais-Suomen energiatoimisto, jotka silloin sitten 2008 alkuvuodesta yhdistyivät ja muutettiin tänne. Ja nyt ollaan sitten suurempi ja kauniimpi Valonia. Kuka omistaa Valonia? Varsinais-suomalaiset kunnat yhdessä. Eli meillä lähestulkoon kaikki Varsinais-Suomen kunnat on mukana ja se on sitten joku pieni raha per asukas vuodessa, mitä me saadaan siemenrahaa kunnilta ja sitten haetaan hankerahaa ja tehdään erilaisia yhteistyöprojekteja ja muita ja sitten sillä tavalla saadaan se raha poikimaan. Mutta että kunnat ja Turun kaupunki on sitten tämä isäntä tai emäntäorganisaatio. Paljonko työntekijöitä teillä on täällä? Meitä on tällä hetkellä noin 18 ja joitakin harjoittelijoita lisäksi. Ihan mukavan kokoinen porukka. Mitä te sitten ihan konkreettisesti täällä touhutte, esimerkiksi T2? No, mä itse toimin tämmöisessä hankkeessa, jonka nimi on Kela, kestävä kulutus ja elämänlaatu, missä puhutaan siis kestävistä kulutusvalinnoista, onnellisuudesta, materiaalitehokkuudesta, siitä, että miten voisi olla vähemmän jätettä. Eli erilaista toimintaa ja tapahtumia siihen teemaan liittyen. Ja me ollaan järjestetty nyt tässä kohta 3 vuoden aikana tosiaan valtava määrä erilaisia tapahtumia sekä kunnille että kuntalaisille ja sitten myös yrityksille. Että meidän työ on aika tämmöistä laajaakin asiantuntijatyötä, että se on luennointia ja tapahtumien järjestämistä ja erilaisen strategiatyön tekemistä ja semmoista. Joo, mä sitten taas toimin kestävän kehityksen koordinaattorina ja tällä hetkellä eniten liikkumisen ohjauksen asioissa, joka ei tarkoita jumppaamista eikä niinkään mitään liikennevaloja, vaan että erilaisia tapahtumia ja tempauksia, koulutuksia, työpaikkojen liikkumissuunnitelmia, tällaista, mikä vähentää sitten taas yksin yksityisautoilua, eli kaikki vastuullisemmat ja kestävämmät kulkumuodot, niin niiden edistäminen on mun päävastuualue täällä tällä hetkellä. Tai nyt varmaan tulee olemaan yhä enemmän ja enemmän, koska meillä on nyt näitä hankkeita saatu eri ministeriöistä rahaa ja EU:lta ja muuta, niin meillä on liikkumisen ja logistiikan hankkeita alkanut ja meneillään nyt aika paljon. Että, ja myös tämmöistä Turun kulttuuripääkaupunki taidepyörähanketta ja pyörän gummeja, tämmöisiä kestävän liikkumisen lähettiläitä ensi vuonna tulee olemaan ja mielenkiintoisia taidepyörähuutokauppoja, että semmoisia, no, hyvin laaja-alaista toimintaa kyllä. Mikä se on se pieniä tekoja -kampanja? Pieniä tekoja -kampanja starttasi tuossa syyskuun alussa ja me haastetaan siinä kaikki varsinaissuomalaiset pieniin tekoihin ja halutaan kertoa siinä, että vaikka ne teot on yksittäisiä pieniä arkisia tekoja, niin niillä voi olla myös hyvin suuria vaikutuksia.
Ja senpä takia me haastetaan ihmiset tekemään niitä tekoja. Ja näiden tekojen tueksi me ollaan luotu tämmöinen nettisivusto, jossa sit näkee paitsi sen, että minkälainen vaikutus sillä omalla teolla on, niin myöskin, että mitä kaikkea muut on tehnyt, minkälaisia tekoja. Ja ne liittyy asumiseen, liikkumiseen ja ruokaan, jotka on ne kolme meidän ihmisten arkielämän suurta tämmöistä ympäristön kuormittajaa. Eli siellä on sitten iso paletti erilaisia tekoja, joita pystyy valitsemaan ja siitä näkee suoraan, että minkälainen vaikutus sillä on. Ja ihmiset on kokenut sen kovin innostavaksi, kun siellä näkee suoraan, mitä muut on tehnyt ja minkälainen yhteisvaikutus näillä teoilla on. Silloin ei voi sen kampanjan yrittää vastata siihen kysymykseen, että kun ihmiset usein sanoo, että mitä väliä sillä on, jos minä teen, jos kukaan muu ei tee, niin me halutaan osoittaa, että kyllä muutkin tekee. Tämä on yhteinen ongelma ja yhteinen ratkaisu myöskin. Eli on otettu hyvin vastaan sitten. Joo, ihan mukavasti. Kyllä meillä on tuhansia kävijöitä ollut nettisivuilla ja tekoja on kertynyt paljon myöskin. Että ihan mukavasti, mutta toki vielä enemmänkin saisi, että kaikki varsinaissuomalaiset saisi osallistua. Siellä muun muassa kehotetaan vaihtamaan riisi kotimaiseen ohraan. Minkä takia? No sen takia, että ensinnäkin ohra on kotimainen tuote, joten se on senkin kannalta hyvä tuote, mutta toisaalta riisi on ilmastonmuutoksen kannalta hirvittävän haitallinen elintarvike, koska sitä kasvatetaan käytännössä mädättämällä niin, että siitä aiheutuu paljon metaanipäästöjä ja metaani taas on voimakas kasvihuonekaasu. Eli riisi aiheuttaa, yksittäinen elintarviketuote riisi aiheuttaa 1,5% kaikista maailman kasvihuonekaasupäästöistä, mikä on valtava määrä. Eli kannattaa ehdottomasti suosia, kun on kotimaisia vastaavan tyyppisiä viljalajikkeita tai sitten sitä kotimaista perunaa myöskin. Niin tämmöisiä pieniä juttuja, jotka ei välttämättä oman arjen kannalta ole valtavan suuria, mutta yhdessä niistä sitten kuitenkin tulee iso vaikutus. Entäs nuo hehkulamput, niitä nyt vainotaan kovasti ja ne on kohta historiaa. Onko ne nyt oikeasti niin kamala asia? No ne kuluttaa vaan sähköä varsin paljon verrattuna sitten taas energiaa säästävämpiin vaihtoehtoihin. Hehkulamppuhan on keksintönä hyvinkin vanha ja sitä ei oikeastaan kauheasti siitä vanhasta keksinnöstä se ei ole lähtenyt kehittymään ja se mekanismi siinä on semmoinen, että se tuhlaa energiaa, sitä energiaa se muuttuu isolta osin lämmöksi, että se ei tavallaan se energia, minkä se hehkulamppu käyttää, niin siitä ei tule valoa niin paljon kuin sitten taas esimerkiksi energian säästölamppu käyttää tehokkaammin sen energian nimenomaan valoksi. Ja sitten taas lämmityksen lähteenä hehkulamppu ei ole myöskään energiataloudellinen vaihtoehto, vaikka se sitten lämpeneekin. Eli en mä tiedä, onko se nyt niin paha tai niin hyvä, mutta se vaan kuluttaa kohtuuttomasti energiaa. Eli ehdottomasti kannattaisi paitsi sen oman sähkölaskun kannalta, niin myöskin tämän niin kun yhteisen maapallomme vuoksi sitten suosia vähemmän kuluttavia valaistusratkaisuja. Ja tosiaan, että näistä, ettei se ole pelkästään tämä energiansäästölamppu, joka esimerkiksi nyt vaikka sit saman valotehon tekee 6 kertaa vähemmällä wattimäärällä energialla, mutta sitten on nämä uudet LED-valaisimet, joita löytyy jo monenlaiseen lamppuun. Että saattaa olla, että jotain vanhoja kristallivalaisimia on sellaisia, mihin ei oikein mikään sovellu muuten, tai sitten jotkut semmoiset design-valaisimet, missä se itse hehkulamppu muodoltaan ja muuten on yksi elementti siinä lampu tai valaisimessa, mutta nämä leditkin on äärimmäisen hyviä. Eli ne kuluttaa jo ihan häviävän vähän energiaa. Sitten nämä valmistajat lupaa, että ne kestää nämä lamput, että niitä ei tarvitse vaihtaa sitten noin 25 vuoteen tai muuta. No, mehän ei voida sitä toki tietää, koska yhtään sellaista lediä ei ole ollut käytössä
kahta ja puolta tai 25 vuotta tai näin, että kuinka ne kestää, mutta ne kuluttaa sitten niin kuin todella minimaalisesti energiaa. Mm. Ja sitten niitä on nykyään saatavana myös tämmöisiä lämpimän sävyisiä, että niissähän ongelma oli pitkään aikaa se, että niistä tuli semmoista hyvin kylmää valoa, mitä kaikki ei sit suinkaan halua. Ja toisaalta se, että suotuisa vaikutus sillä, että hehkulamppu pikkuhiljaa poistuu markkinoilta, on myös ehkä se, että tämä uusi valaistusteknologia pääsee kehittymään, kun on myös sitten markkinoita. Eli se, että varmasti tulevaisuudessa saadaan yhä tehokkaampia, yhä toimivampia ratkaisuja. Mitäs sitten, kun energiansäästölamppu menee rikki, niin onko se kierrätettävä? Vai tuleeko siitä ongelmajätettä, niin kuin kuuluu väitettävän? Energiansäästölamppu on ongelmajätettä ja se tulee palauttaa ongelmajätteen keräykseen. Mutta itse asiassa yhä useammin nykyään näitä keräyspisteitä on myös esimerkiksi kaupoissa, jotka myy lamppuja. Eli usein voi sen rikkinäisen lampun myös ottaa mukaan sinne kauppaan. Ei toki kaikkiin kauppoihin, mutta voi kysellä sieltä omasta läheisestä kaupasta, että olisiko semmoinen mahdollista. Monet marketit sitä jo tekeekin, mikä helpottaa sitten taas sitä, että sen saa oikeaan paikkaan kiertoon. Ja ennen kuin näitä hehkulampuja sen suuremmin alettiin jahtaamaan, niin silloinhan jo nämä loisteputket, mitä monessa WC:ssä ja näin oli, niin nehän sai monesti jo vuosia sitten palauttaa kaikenlaisiin liikkeisiin, mistä niitä sitten sai ostaakin. Mm. Että sehän on samanlainen tämmöinen loisteputki, pien loistevalaisin, niin kuin nämä energiansäästölampu. Nyt on ollut otsikossa, että biojäte on suurta tuhlausta. Mites ja teilläkin tässä kampanjassa on se, että ei saisi heittää ruokaa pois. Kun me suomalaiset ollaan muutenkin paksua kansaa, niin mitä siitä sitten tulee, jos me aletaan kaikki jämätkin syödä? No. Toi on itse asiassa semmoinen asia, mitä mulle on tultu, kun mä itse käyn puhumassa näistä ruoka-asioista usein, niin tää on mun mielestä hieman yllättävä näkökulma, että sitten ihmiset lihoa, jos ei voi heittää ruokaa roskikseen, kun ehkä pitäisi lähteä siitä, että sitä ostetaan ylipäätään sopivasti. Kotiin. Sehän siinä ongelma on, että se, että ruoka joutuu roskiin ja siitä tulee jätettä, niin sekin on pieni ongelma siihen verrattuna, että se ruoka on täytynyt. Se tuotetaan turhaan. Aivan kaikki ne vaiheet ennen kuin se ruoka on sieltä pellolta päässyt meidän ruokalautaselle, niin on aivan turhia kuljetuksia, aivan turhia turhaa maataloustuotantoa, aivan turhia kustannuksia ja niin edelleen, kun se kuitenkin päätyy roskikseen. Ja se on siinä se suurin ympäristöongelma. Ja kyllähän se lähtee siitä, että ihmiset ostaisi sopivasti sitä ruokaa ja osattaisi suunnitella se oman perheen ne tarpeet, se mitä syödään, kuinka paljon syödään. Toki silloin kun on pieniä lapsia perheessä, niin väkisinkin jätteeksi joutuu vähän enemmän siitä ruokalautaselta, mut muuten niin se, ettei jäisi niitä hedelmiä tai leivänkannikoita laatikoiden pohjalle unohduksiin, vaan oikeasti otettaisiin asiaksi, että se ruoka käytetään, mikä ostetaan. Ja toisaalta se on myös taloudellinen kustannus. Mä laskeskelin sitä, että ihan keskimääräisesti, kun laskeskelin sitä, että kuinka paljon ihmiset kuluttaa ruokaostoksiin vuodessa ja kuinka paljon me heitetään roskiin ruokaa. Suomalaiset kaikkien maltillisenkin arvioiden mukaan heittää 10% ruokaa roskikseen. Niin yksi henkilö, se on 3,5 euroa viikossa. Eli jos miettii esimerkiksi nelihenkistä perhettä, minkälaiset kustannukset siitä tulee sitten jo viikossa, niin toki kun puhutaan kallista ruuasta ja hintojen noususta, niin voi myös pienentää omaa ruokalaskuaan sillä, että ei heitä sitä ruokaa roskiin, ostaa vaan sen verran kun syödään. Ja sitten on toki yhtenä puolena jätehuoltomaksut. Jos ajatellaan, että kolmas osa keskimäärin ihmisen roskapussin sisällöstä on tätä biohajoavaa jätettä,
niin se voitaisiin kompostoida etenkin haja-asutusalueella, miksei muutenkin, niin, niin kompostoida pihalle ja saada siitä multa talteen niin seuraavan kevään kukkasille, niin siinä vinkki monelle. Olisiko se ekologista sitten pakastaa kaikki jämät vai onko se sitten sähkönkulutusta? On se ekologisempaa on pakastaa se, kun heittää se roskikseen. Se on ihan selvää. Eli kyllä ihan hyvä vaihtoehto on se, että tekee ison määrän ruokaa ja laittaa sitä sopiviksi annoksiksi pakastimeen tai ylipäätään se, että säilöö ruokaa. Että kyllä ne kylmälaitteet toki sähköä kuluttaa, mutta suhteessa siihen, että sitä ruokaa heitettäisiin roskikseen, niin se on kuitenkin pieni asia. Tai sitten se, että joka päivä vaikka lämmitettäisiin uuni ja paistettaisiin siellä ja kulutettaisiin sillä enemmän sähköä kuin sitten taas, että osa siitä ruoasta on valmiiksi jo kylmässä pakastimessa, niin kyllä se niinku suhteessa se pakastaminen kannattaa. Miten helppoa tai vaikeaa tätä asiaa myydä ihmisille? Onko ihmiset kiinnostuneita ympäristöasioista? No kyllä tämä ruoka-asia nyt ainakin on siis sellainen, että mun käsittääkseni se on kovin kiinnostava. Ja sitten se, että reilun kaupan tuotteet, luomutuotteet, lähiruoka, niin ne elää nyt semmoista aikamoista nousuvaihetta ja ihmiset on todella kiinnostuneita. Ja siinä ehkä helpommin nähdään se, että miten voidaan muuttaa tottumuksia tai justiinsa järkeistää tapoja. Että sitten taas esimerkiksi tämä yksityisautoilun vähentäminen, niin se on loppuviimeksi aika paljon vaikeampaa saada ihmiset tekemään sitä sitten taas, koska siinä toki on kysymys kylmästä ilmasta, meidän ilmastosta, pitkistä matkoista, maaseutualueista, sen sellaisesta kanssa, että se ruoka on sitten se, että jokainen käy vähän samantyyppisissä kaupoissa, kun sitten taas ihmiset elää eri tavalla ja eri matkan päässä sitten taas omista harrastuksista, työstä, koulusta, sen semmoisesta, mutta mun käsitys ainakin on, että tämä ruoka on kyllä aika hyvin tapetilla. Niin kyllä ihmiset yhä kiinnostuneempia on. Et toki kyllä on muutama viime vuodenkin aikana menty valtavasti eteenpäin siinä, että ihmiset tietää enemmän ja ihmiset on kiinnostuneempia. Monet miettii sitä omaa vaikutustaan ja sitä, että mitä voisi tehdä. Ja monet etsii niitä ratkaisuja. Mutta toki se, että niin kuin Paulakin sanoi, niin sellaiset pienet valinnat on helpompia, pienet askeleet on helpompia kuin sitten oikeastaan edes miettiä niitä suurempia askelia. Et tosiaan kaikki me syödään ruokaa joka päivä ja me tehdään se, mitä me yhden päivän aikana syödään, niin sisältää kymmeniä yksittäisiä pieniä valintoja. Ne on helppoja.